Onpa hiljaista. Ketään ei ole näkynyt pitkään aikaan. Hei, hiiri! Hei, kissa! Onpa mahtava nähdä sinua. Mitä kuuluu? Ihan hyvää kuuluu. Mitä olet tehnyt viime aikoina? Minä olen hiihtänyt, luistellut, pulkkaillut, potkukelkkaillut, kävellyt, pyörinyt lumihangessa, tehnyt lumienkeleitä ja lumilinnoja ja sitten minä olen ja... Oopas sä tehnyt monenlaista. Niin ja olen minä ollut kotonakin ja syönyt paljon suklaamunia, koska pääsiäistä juhlittiin ihan äskettäin. Sitä, mitä minun pitikin kysyä, että miksi sitä pääsiäistä vietetään? Silloin juhlitaan Jeesuksen ylösnousemusta. Ja kohta tuleekin helatorstai ja helluntai, mutta silloin ei syödä niin paljon suklaamunia. No miksi niitä helatorstaita ja helluntaita sitten vietetään? Helatorstai on Jeesuksen taivaaseen astumisen juhla ja helluntai taas on Pyhän Hengen vuodattamisen juhla. Kuulostaapa mielenkiintoiselta. Mitä sä aiot tehdä nyt, kun lumet sulaa? Aion siivota varastoa, pestä ikkunoita, haravoida ja syödä suklaamunia, kun mulla on pari jemmassa. Tulikin mieleen, että pitäisikö meidän lähteä ulos leikkiä piilosta? Joo, mennään. Sie etit. Okei. Heippa! Heippa!